ja eka lähtö, kaksi puolkiekkaa, siis kaikissa lähdössä ajoitetaan, paitsi sitten finaaliskolme puolkiekkaa, avokin tuossa asiakohdalla pari kappaletta, Krise Hautalappi ja Heikilä. Kierrokselle edelleen, Antinaho kärjessä, Mika ja Joni, sitten tuota pois.
Saudakotki, taas 38 Saranpää, ja se on sitten taas yhden Samin ajokin pois. Lähdetään viimeiselle kierrokselle ja täältä tulee tämä trio aivan vipuutta. Edelleen Mika Antinaho kärjessä, Joni Antinaho kakkosena, Jäkin Jerko Koivisto kauhavalaiskuljetta ja Muskuruntulla kolmospaikalla. Yrittää vielä pilkkiä tokkia sieltä, ehkä pääsisi kakkospaikalle, mutta ei onnistu päästä. Kun kaksi Antinahoa ei se, niin vaikka kaksa oittaa, niin ne menevät hauraakin tuohon ja näin. Mika kärjessä oli kakkospaikalla ja Irno kolmosena ja Sivut tuossa kakkospiikkeellä tuon voi sitten estää. Ruutulippu valmiina. Mika Antinaho tulee voittaa TVK-luokan tämän vuosittaisessa kauhavan IM-kilpailussa. Kakkonen on viisi numerolla Joni Antinaho ja kolmantena Irno Koivu.